Tervehdys ja tervetuloa Orimattilan kirkkoon niin paikalla olevana kuin striimin välityksellä. Ensimmäinen sunnuntai pääsiäisestä. Valkoinen väri jatkuu vielä jonkin aikaa. Tänään erinäisissä tehtävissä tekstejä lukee Tapio Kiviniemi, saarnaa Anna-Kaisa Rantala, kolehtia kantaa Seiska Rippileirin isoset, eli Iina, Nea, Siru ja Pihla, ja myöskin Jesse, jos hän on jo tullut paikalle, en näe vielä häntä tulleen, mutta jahka hän tulee sieltä, niin hänkin varmaankin kantaa kolehtia. Ja myöskin siis tästä päätellen Seiska Rippileirin riparilaiset ovat täällä viettämässä ennakkopäivää, niin hekin osallistuvat tänään messuun. Kanttorina on Miia Kettunen, ja myös musiikissa tänään safarikuoro. Kuinka moni teistä tietää, mitä tarkoittaa sana safari? Oho, 2-3 tietää. Mä en nimittäin tiennyt ennen tätä hetkeä. Nimittäin swahilinkielinen sana safari tarkoittaa matkaa. Ja nimi sopiikin safarikuorolle erinomaisesti, sillä aina kuoron konsertoidessa jossain päin Suomea laulajat matkaavat paikalle läheltä ja kaukaa. Safarikuoro on sekakuoro, johon kuuluu noin 25-30 laulajaa. Joukossa on sekä musiikin harrastajia että ammattilaisia. Laulajat ovat kotoisin eri puolilta Suomea, Uudeltamaalta Keski-Pohjanmaalle. Safarikuoroa johtaa musiikin maisteri, Kallion kanttori Tommi Niskala. Striimiä hoitaa tänään Hannu Rantala ja Arto Virtanen. Ja ehtoollisella avustaa Veikko Ahonen. Juha Huttunen on suntiona ja minä olen Johan Savola, toimin tämän messun liturgina. Pidetään tänään täällä yhdessä hyvä hetki. Kiitos. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen.
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat ihmiset, kuten tuli jo todettua, tänään on ensimmäinen sunnuntai pääsiäisestä. Opetuslasten kerrottiin olleen lukittujen ovien takana, koska he pelkäsivät juutalaisia. Yhtäkkiä Jeesus oli heidän edessään, miehen, jonka piti olla kuollut, seisoi heidän edessään. Toinen vuosikerta, josta tänään luetaan, ei siis se, mistä tänään luetaan, vaan toinen vuosikerta, kertoo, että yksi opetuslapsista, Tuomas, ei ollut muiden mukana. Hän ilmoitti, ettei usko ennen kuin itse näkee, ennen kuin itse saa koskettaa Jeesusta, niin hän ei usko. Ja lopulta Tuomaskin sai nähdä Jeesuksen. Mitä se meiltä vaatisi, että olisimme täysin varmoja, että Jumala ja Jeesus ja niin edelleen olisi totta? Jeesus varmaankin voisi ilmestyä myös nyt, mutta olisiko pelko kuitenkin se, että kukaan ei uskoisi puolestaan sitten meitä? Jumala niin ikään voisi järjestää taivaan tähdet uudelleen siten, että taivaalla lukisi tyyliin, minä olen olemassa. Mutta sen jälkeen ei olisi vapautta. Vapautta olla uskomatta. Todellinen rakkaus ei ole pakotettua. Rakkaus ei synny siitä, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Vapaa tahto on jotakin niin arvokasta, että Jumala ei halua ottaa sitä meiltä pois. Ehkä siksi ihmiselle on jätetty ei niin selviä merkkejä. Vapaalla tahdolla on kuitenkin varjopuolensa. Sitä haluan kutsua sinut kanssasi seuraavaksi pohtimaan, näin sanoen. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Amen. Korkeuksissa maanpäällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Pyhä, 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 suuri Jumalamme, aamun tullen siellä.
Rukoilkaamme. Herra, meidän Jumalamme, sinä herätit poikasi kuolleista ja annoit monen todistajan julistaa hänen ylösnousemistaan. Auta meitä ottamaan uskossa vastaan heidän todistuksensa. Avaa silmämme näkemään, kuinka vapahtaja vieläkin tulee luoksemme sanassa ja sakramenteissa ja julistaa rauhansa. Karkota epäilyksemme ja vahvista uskomme, niin että tunnustamme hänet Herraksemme ja Jumalaksemme. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Amen, amen. Ensimmäinen lukukappale on Sakarjan kirjan luvusta 8. Näin sanoo Herra Seebaot. Minä kylvän rauhaa ja menestystä. Viiniköynnös antaa hedelmänsä, maa tuottaa satonsa ja taivas antaa sateensa. Kaiken tämän minä lahjoitan kansastani jäljelle jääneille. Niin kuin te, Juudan ja Israelin heimot, olette olleet kansojen keskuudessa merkkinä minun kirouksestani, niin te tulette olemaan merkkinä minun siunauksestani, kun minä olen pelastanut teidät. Älkää pelätkö, rohkaiskaa mielen. Aurinko tanssi, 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 halleluja! Jeesus on noussut haudastansa, riemuitse taivas, riemuitse maa, poissa on yömme kauhistava. Kuoleman valta jo murrettu on, maksettu velkamme mittaamaton. Jeesus on Herra, halleluja, Jumalan poika, pelastaja. Aurinko tanssi, aurinko tanssi. Herramme elää, halleluja, rakkaus kulki kuoleman työn. Jeesus taristi, ei vankita voi, hänelle ylistys laulumme soi. Jeesus on Herra, halleluja, totuus ja tie ja pelastaja. Tanssi, aurinko tanssi, taistemme luokse, halleluja. Jeesus me täyttää kivahoiden, meitä on ruusu palvelemaan. Kaikille kerron, halleluja, Jeesus on noussut jo haudastaan. Syntinen armon häneltä saa, toivon toi Kristus näin päälle maan. Kuoleman valta jo voitettu on, maksettu velkamme mittaamaton. Jeesus on Herra, halleluja, vapahtajamme. Toinen lukukappale on Apostolien tekojen luvusta 13. Paavali sanoi puheessaan,
Daavidin jälkeläisistä Jumala on lupauksensa mukaan antanut Israelille pelastajan, Jeesuksen. Hänen edellään kulki Johannes, joka julisti Israelin kansalle, että kaikkien tuli kääntyä ja ottaa kaste. Kun Johannes oli matkansa päässä, hän sanoi, en minä ole se, joksi te minua luulette. Minun jälkeeni tulee toinen, jonka kenkiäkään minä en kelpaa riisumaan. Veljet, Abrahamin jälkeläiset ja te muut, jotka pelkäätte Jumalaa. Juuri meille on lähetetty sanoma tästä pelastajasta. Jerusalemilaiset ja heidän hallitusmiehensä eivät tajunneet, kuka Jeesus oli. He tuomitsivat hänet, mutta näin he panivat täytäntöön profeettojen sanat, joita joka sapattina luetaan. Mitään syytä kuolemantuomioon he eivät voineet esittää, mutta silti he vaativat Pilatusta teloittamaan hänet. Kun he olivat toteuttaneet kaiken, mikä hänestä oli kirjoitettu, he ottivat hänet ristinpuulta ja panivat hautaa. Mutta Jumala herätti hänet kuolleista. Hän ilmestyi sitten usean päivän aikana niille, jotka yhdessä hänen kanssaan olivat tulleet Galileasta Jerusalemiin. Nämä ovat nyt hänen todistajiaan. He todistavat hänestä Israelin kansalle. Me julistamme teille ilosanoman, minkä Jumala lupasi meidän isillemme, sen hän on täyttänyt meille, heidän lapsilleen. Hän on herättänyt Jeesuksen kuolleista. Nousemme kuulemaan tämän sunnuntain evankeliumia. Halleluja, halleluja.
pyhästä evankeliumista Luukkaan mukaan. Yhtäkkiä Jeesus itse seisoi opetuslastensa keskellä ja sanoi, rauha teille. He pelästyivät suunnattomasti, sillä he luulivat näkevänsä aaveen, mutta Jeesus sanoi heille, miksi te olette noin kauhuissanne? Miksi teidän mieleenne nousee epäilyksiä? Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä tässä olen, ei kukaan muu. Koskettakaa minua, nähkää itse. Ei aavella ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minussa olevan. Näin puhuessaan hän näytti heille kätensä ja jalkansa. Kuitenkaan he eivät vielä tienneet mitä uskoa, niin iloissaan ja ihmeissään he nyt olivat. Silloin Jeesus kysyi, onko teillä mitään syötävää? He antoivat hänelle palan paistettua kalaa ja näkivät, kuinka hän otti sen käteensä ja söi. Jeesus sanoi heille, tätä minä tarkoitin, kun ollessani vielä teidän kanssanne puhuin teille. Kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa on minusta kirjoitettu. Nyt hän avasi heidän mielensä ymmärtämään kirjoitukset. Hän sanoi heille, näin on kirjoitettu. Kristuksen tuli kärsiä kuolema ja kolmantena päivänä nousta kuolleista ja kaikille kansoille, Jerusalemista alkaen, on hänen nimessään saarnattava parannusta ja syntien anteeksi antamista. Te olette tämän todistaja. Minä lähetän teille sen, minkä isäni on luvannut. Pysykää tässä kaupungissa, kunnes saatte varustukseksenne voiman korkeudesta. Mestari oli kuollut ja haudattu ja hänen kanssaan hänen ystäviensä unelmat ja koko tulevaisuus. Kuinka tässä näin pääsi käymään? Hiljaiset miehet istuvat suljetun oven takana peloissaan. Mitä nyt? Takaisin verkkojen ja veneiden pariin, niin. Jeesus oli kuollut. Jeesuksen seurassa heidänkin elämällään oli ollut merkitys. Nyt kun hän oli poissa, kaikki oli muuttunut. Naiset olivat toki kertoneet tyhjästä haudasta, mutta ajan tavan mukaan hekin taisivat ajatella, että kuka nyt naisten puheista. Että suru kai oli sumentanut paitsi naisten silmät myös heidän arviointikykynsä. Mutta jotain uutta oli murtautumassa esiin. Ensin Pietari oli käynyt haudalla, tyhjä. Sitten kaksi Emmaukseen matkaajaa oli kohdannut yllättävän tiellä kulkijan. Voisivatko naiset sitten kuitenkin olla oikeassa. Ja tuon hämmennyksen keskelle ilmestyy Jeesus. Ensin tulivat pelko ja kauhistus ja epäily. Ja niiden vastapainona Jeesuksen tervehdys. Rauha teille. Mitä kaikkea teillä onkaan sydämessänne, hän tuo rauhan. Pelkoa ja kauhuako? Minä tarjoan rauhaa. Epäilyksiäkö? Minä nostan rauhaan niiden alta. Mistä opetuslapset tunsivat mestarinsa? Mikä vakuutti heidät? Eivät muiden sanat, eivät edes lähiystäviä. Heidät vakuutti se, että he näkivät itse. Heistä tuli ylösnouseen todistajia.
Olennaista on huomata, mistä he tunnistivat Jeesuksen. Siihen ei tarvittu taivaallisia kokemuksia tai yliluonnollisia tuntemuksia, aivan päinvastoin. Siihen tarvittiin jotain hyvin arkista ja tämänpuoleista. Jeesus näytti kätensä ja jalkansa ja niissä olevat haavat. Hänet voi nähdä, häntä voi koskettaa, hänessä on lihaa ja luuta. Ylösnoussut tunnistettiin haavoistaan. Kivun ja kärsimyksen jättämistä. Kuoleman vallan voittanut ylösnoussut vapahtaja tunnistettiin haavoistaan. Ruumiillisuudesta siis. Kuin varmemmaksi vakuudeksi Jeesus vielä pyytää ruokaa ja syö paistettua kalaa niin kuin monesti ennenkin ystäviensä seurassa. On se Jeesus. Hän elää, vaikka luulimme, että hän on kuollut. Olemmeko me ylösnouseen todistajia? Voisimmeko olla? Elääkö Jeesus tänään? Millä perusteella me vastaamme? Alamme todistella ja selitellä, että olihan se hauta tyhjä ja että Jeesuksen lähipiiri muuttui täydellisesti. Ensin pelkäsivät ja sitten rohkaistuivat liikkeelle. Tai selostamme kirkon syntyä ja kasvua ja sen olemassaoloa yhä tänäänkin. Mutta eikö syvimmän vakuuttumisen tuo sydämen, oman sydämen vakuuttuminen? Minä tiedän vapahtajani elävän. Minä olen kohdannut hänen. Hiljainen sydämen vakaa luottamus tai ehkä vasta jälkikäteen oivallettu ratkaiseva käänne merkitsivät ylösnouseen kohtaamista keskellä arkea. Opetuslapset eivät tunnistaneet Jeesusta. Liekkö meillekin joskus käynyt niin? Kirkkomme uskon mukaan vapahtaja on läsnä sanassa ja sakramenteissa, kasteessa ja ehtoollisessa. Niissä me aivan oikeasti kohtaamme Jeesuksen ylösnouseen. Avaat radion juuri iltahartauden aikaan ja samassa Jeesus kävelee kotiisi. Sukulaislapsen ristiäisissä havahdut siihen, että ei tässä olekaan vain nimestä kyse. Ja siinä ehtoollisleivässä, jossa on ristiin naulitun kuva, siinä on enemmän kuin kuva. Siinä on hän itse. Tai entäpä lähimmäisen kohtaaminen? Hänessä kohtasin Jeesuksen, mutta tunnistin. Ylösnoussut Jeesuskin tunnettiin siis haavoistaan. Edelleen kohtaamme hänet haavoittuneissa ja hauraissa ihmisissä lähellä ja kaukana. Ehkä voimme ajatella myös itseämme. Pitääkö minun olla vahva, jopa kova, täysin varma uskostani, että minut tunnistetaan Jeesuksen ystäväksi? Ei tarvitse. Juuri haavoittuvuudessamme joku voi aavistella meissä Kristuksen läsnäoloa. Täydellisyys tai sellaisen uskottelu ei ole Jeesuksen seuraajien tuntomerkki. Tarvitsevuus koskettaa. Kaipasihan Jeesuskin yhteyttä ystäviinsä ja ravintoa ruumiilleen. Elämä haavoittaa ja antaa kipuja, sillä rakkaus haavoittaa. Jeesuksen se vei ristille asti.
Jeesuksen ilmestymisistä seuraajilleen usko ruumiin ylösnousemiseen on saanut perustelunsa. Ruumis ei ole sielun vankila, vaan Luojan luomaa arvokasta todellisuutta, jota myös koskee lupaus uudesta ylösnousemuselämästä. Vain kuoleman voittaneella Kristuksella on voima ja valta kutsua elämä esiin kuoleman keskellä. Ja niin, kaiken hämmennyksen ja epätoivon keskellä, arjessa ja jokaisessa kohtaamisessa, haavoissa tunnistettavana, ehtoollisen salaisuudessa, vapahtaja elää. Joku ovi avautui, joku lukko murtui, jotain rauhaa ja iloa ja toivoa astui sisään. Jossain syttyi valo. Ehkä minullakin on vielä toivoa. Ehkä Jumala sittenkin minunkin elämääni kannattelee. Ehkäpä tulevaisuus sittenkin on. Vapahtaja elää. Nousemme tunnustamaan omaksemme sen uskon, johon meidät on kastettu. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Taivaan Isä, kuule meitä, kun rukoilemme toinen toistemme ja yhteisten asioiden puolesta. Laupias Jumala, me rukoilemme niiden puolesta, jotka kantavat kuoleman surua. Sinä elämän ja kuoleman Herra, olet kutsunut keskuudestamme pois. Eila Rosenlundin 96 vuoden ja Ritva Hellevi Rahikan 92 vuoden iässä. Jeesus, elä meidän saa, elä hänen omanansa.
Kiitos, että annoit heidät elämäämme. Me uskomme heidät sinun huomaasi. Lohduta ylösnousemuksen toivolla niitä, jotka surevat rakkaitaan. Elävä Jumala, kaiken luoja ja ylläpitäjä, armahda meitä. Me rukoilemme sinua niiden puolesta, jotka elävät sotien ja onnettomuuksien, rotuvihan ja yhteiskunnallisen epäoikeudenmukaisuuden ahdistamina. Me rukoilemme pakolaisten ja kaikkien vainottujen puolesta. Anna suurvaltojen johtajille viisautta toimia oikein. Armahda meitä. Me rukoilemme sinua sairaiden ja eri tavoin unohdettujen puolesta. Me rukoilemme pahoinpideltyjen ja laiminlyötyjen lasten puolesta. Me rukoilemme työttömien ja työn näännyttämien puolesta. Auta meitä huomaamaan ympärillämme oleva hätä. Anna rohkeutta toimia kärsimyksen lievittämiseksi ja osoita meille keinot siihen. Me rukoilemme myös yhden esirukouksen puolesta, jossa kiitetään siitä, että vihdoin sai oman alansa töitä. Armahda meitä. Me rukoilemme sinua maamme ja kansamme puolesta. Me rukoilemme tasavallan presidentin ja hallituksen, eduskunnan ja kaiken julkisen vallankäytön puolesta. Anna viisautta ja oikeuden tuntua. Rohkaise meitä kaikkia rakentamaan yhteiskuntaa, jossa jokaista kohdellaan inhimillisesti ja jossa on turvallista elää. Auta meitä muistamaan, että olemme osa luomakuntaasi. Anna meille viisautta hoitaa luonnonrikkauksia niin, että seuraavienkin sukupolvien olisi täällä hyvä elää. Armahda meitä. Jälleen kerran viikko-ohjelma on saatavissa tuolta aulassa olevasta tornista, tai mikä tuon hökötyksen nimi nyt onkaan, niin siellä on tämmöisiä taitettuja ohjelmia ja niistä muutama nosto. Niin kuin alussa mainittiin, niin Safarikuoro on täällä ollut laulamassa, ja heillä on täällä konsertti tänään kello 15. Sinne on vapaa pääsy ja vapaaehtoinen ohjelmamaksu on 10 €, joka menee lähetysseuran työhön katastrofialueella. Huomenna maanantaina kello 8 yhteinen aamiainen Annin kammarilla. Ja mainittakoon vielä, että kirkkokuoro harjoittelee tiistaina kello 17. Ja vielä sitten ensi sunnuntaina on messu. Täällä on tänään liturgina, ensi sunnuntaina liturgina Veikko Ahonen, joka on täällä läsnä tänään, ja minun vuoroni on siirron saarnata. Kanttorina on Leena Eskelinen. Seuraavan virin aikana kerätään kolehti naisten hyväksi tehtävään työhön Suomen lähetysseuran kautta teemalla Naiset toivon tiellä. Kuten tuossa kirkkoherra mainitsi saarnassaan, niin naiset olivat ne ensimmäiset, jotka saivat todistaa Jeesuksen tyhjän haudan. Eli naisille uskottiin kaikki se toivo siitä, että sanoma Jeesuksen ylösnousemuksesta lähtisi eteenpäin. Jumala, lahjamme siunatkoon. Jesus, sinä luhat meistä ihan.
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Kuolemalla hän on voittanut kuoleman ja riemullisella ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Hän antoi sydämeemme uuden virren, kiitoslaulun Jumalallemme. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Ylistämme sinua, Jumala, pyhyyden lähde. Sinun armosi on loputon ja valtakuntasi ikuinen. Sinä olet antanut elämän koko luomakunnalle. Taivas ja maa on täynnä kirkkauttasi. Sinä loit ihmisen omaksi kuvaksesi. Abrahamille antamasi siunauksen sinä lupasit kaikille kansoille. Sinä johdatit valitun kansasi orjuudesta vapauteen. Profeettojen kautta annoit uuden liiton lupauksen, ja kun aika oli täyttynyt, lähetit poikasi. Hän julisti valtakuntaasi ja oli sinulle kuuliainen kaikessa aina kuolemaan asti. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Laupias Isä, me muistamme Herraamme Jeesusta, joka uhrattiin puolestamme. Me uskomme, että hän on noussut kuolleista ja tulee kerran kirkkaudessa. Häneen luottaen me odotamme pääsyä taivaan suureen juhlaan. Me rukoilemme sinua. Lähetä pyhä henkesi, että ottaisimme uskossa vastaan Kristuksen ruumiin ja veren. Auta kansaasi valvomaan, rukoilemaan ja pysymään uskossa ja rakkaudessa, kunnes Jeesus Kristus, suuri esirukoilijamme, saapuu kunniassaan. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Rukoilemme yhdessä, niin kuin Jeesus Kristus itse on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille,
jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan kahitsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Autuaita te, jotka olette kutsuttu Karitsan hääaterialle, tulkaa, sillä kaikki on jo valmista. Kristuksen ruumis sinun puolestasi annettu. Kristuksen ruumis sinun puolestasi annettu. Thank you.
Thank you.
Sinun puolestasi annettu. Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Jääkää Herran rauhaan. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Me ylistämme sinua, kaikkivaltias Jumala, että olet Kristuksessa lahjoittanut meille uuden elämän ja pääsiäisen ilon. Anna ylösnousemuksen voiman vaikuttaa meissä, hänen nimensä kastetuissa. Kanna meitä rakkaudessasi siihen päivään asti, jolloin kutsut meidät ikuiseen iloon. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Nouskaamme ylistämään virren sanoin ja sävelin. Kutsut minut maailmaan.
Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.